semmoinen varmaan, mikä on, mitä mä pidän niin kuin virheenä, niin on se, että kyllä mulla kauhean pitkään meni semmoisessa aikuistumisessa, että mä uskalsin ruveta niin kuin näitä omia asioita niin kuin ajattelemaan ja viemään eteenpäin. Musta tuntuu siltä, että mun teini-ikä oli niin kuin 20-30-vuotiaana. Mä jouduin hirveästi käsittelemään kaikenlaisia asioita silloin. Enkä mä sille kai mitään on niin kuin, mitä voi, mutta mulla oli kauheasti semmoista pelkoa silloin teininä ja ehkä 20-vuotiaana. Mä pelkäsin kauheasti just muita ihmisiä ja muiden ihmisten reaktioita ja sitten sen tajuaminen, että ei ehkä ole hirveästi mitään pelättävää tai että voi tietysti, eihän se ole niin kuin mukavaa, jos joku pitää itseään jotenkin huonona ihmisenä, mutta sitten että siitä ei tarvii sillä tavalla välittää. Et mä toivoisin, että mun lapset niin vois elää sillä tavalla jo niin kuin, niin, omina itseinään. En mä tiedä, onko se niin kuin jotenkin, se on niin tympeä konsepti, se omana itsenä oleminen, mutta voisi jollakin tavalla olla rehellisiä, ettei tarvitsisi pelätä niin kuin muiden ihmisten reaktioita.